tämä juttu on minun syytäni. Ei ole. Olit vain väärässä paikassa väärään aikaan. Mihin Jerri on voinut mennä? Ei tiedotusta televisiolla. Eikä ainakaan autokauppoja enää. Vielä vähemmän huomista konserttia, voi harmi. Heidät pitää saada takaisin yhteen. Hyvä idea, mutta miten? Hah? Tiedän. Sanoppas Priskilla. Tuo levy, joka sinulla on, eikö se olekin bändin ensimmäinen levytys? On. Se on debyyttialbumi. He nauhoittivat sen 10 vuotta sitten. Mihin pyrit tällä? Katsokaa koteloa. Eikö tästä avoautosta tule jotain mieleen? Se on sama malli kuin kaupassa. Jos tehdään niin, että kaupan malli muistuttaa kannenmallia, hän ehkä ostaa sen. Ja heistä tulisi hyviä ystäviä, kun he muistelisivat vanhoja aikoja. Hyvä idea. Epäilenpä vain, toimiiko se. Ainakin kannattaa yrittää. Ja onnistuminen on taattu, koska se oli Pieron idea. Olen samaa mieltä Suusin kanssa. No, joka tapauksessa se, joka ei pelaa, ei voi voittaa. Oletko varma, että projektisi onnistuu? Täysin varma, luottakaa minuun, herra. Saan ehkä myytyä sen kalliimmalla kuin luulettekaan. Mutta mistä aloitetaan, sanoppa se. Kuoren malli on avoauto. Täytyy siis poistaa katto. Selvä. Toivottavasti ystävät eivät riskeeraa mitään. Ei, älkää epäilkö. Ei mitään. Joka tapauksessa poistamme katon. Yksinkertainen pikkujuttu. No niin. Jatkakaa. Ihan rauhassa. Hyvin menee. Suoraan, hyvä. Juuri näin, jatkakaa. Ihan hiljaa. Olen alas. Fantastista. Tehtävä suoritettu. Totta on, täydellinen kaksoiskappale. Jepee. Melkoinen kauhistus. Sitä ei ikinä enää saa ennalleen. Saapas. Ja sitä paitsi, jos haluatte myydä, sen täytyy ottaa riskejä. Ollaanko jo pian studiolla? Lopeta mankuminen ja työnnää. Vielä 5 kilometriä. 5 kilometriä ei koskaan onnistu. Huomaatko? Ei olisi pitänyt kysyä. Kenelläkään ei ole lupa. Emme voi toimia toisin. Laskekaa tytöt alas. Ihan turhaa on 3 työllistää. Et uskaltaisi edes pyytää tyttöjä työntämään autoa. Ja autamme teitä omasta tahdosta. Mitä? En voi liikkua enää. En minäkään. Tulkaa katsomaan, haluaisimme näyttää teille yhden jutun. Niin, pieni vilkaisu vain. Tulkaa nyt. Meillä ei ole aikaa. Pitää kurita kaikki tavaraa. Täytyy jättää konsertti valiin. Lähdemme kaupungista saman tien. Eroamme ilman Jerryä. Ryhmä on loppu. Pyydän, tulkaa. Ihan hetki vain. Taidan haaveilla. Sehän on auto, joka oli ensimmäisen levymme kannessa. Aivan. Muistan hyvin, kun Jerry kuvautti meidät tämän hienon auton kanssa. Aina yhdessä, tapahtui mitä tahansa. Se oli ihanaa aikaa, eikö vain? Olkaa hyvät ja kasatkaa takaisin, vanha ryhmä. Tällä kertaa Jerry todella liioitteli. Jos hän vain pahoitteli tapahtunutta. Jos hän sanoisi pahoittelevansa sanojaan, ottaisitteko hänet ryhmään takaisin? No, taatta puhuen. No ei. Kuunnelkaa sydän tänne. No, saitte meidät vakuuttuneiksi. No, ryhmä lähtee uudelle tielle. Ainakin toistaiseksi. Jee, onnistuimme, se toimii. Pieni, suostuuko Jerry palaamaan? Me yritämme saada Jerryn tulemaan takaisin. Sanommeko me jotain hänelle? Luotamme teihin, lapset. Sanokaa, että häntä odotetaan. No niin, vähän piristystä.
Työntäkää lujempaa! Lihakseni ovat muussia. Kun kerran olet saanut Jerryn vakuuttuneeksi, lepäät niin kauan kuin haluat. Tästä eteenpäin tämä on lasten leikkiä. Tulee alamäki. Mutta emme pysy auton perässä. Riittää, että joku painaa jarrua. Ja kukahan se olisi? Niin totta, kuka? Jarruttakaa käsillänne äkkiä! Pysäyttäkää autoa, jarrut! Painakaa jarrua joku! Äkkiä! Jarru! Onko kaikki hyvin, Kalimero? Olenko kunnossa, Kalimero? Eihän auto hajonnut. Kiitos, ystävät. Ehdotan, että tulen auton perässä. Ei, mutta mehän voisimme myydä auton Jerrylle. Ei sitä enää voi myydä. Että sitten, miksi näytätte minulle tätä autoa? Muistakaa, se on sama kuin debyytissänne. Siitä on niin kauan aikaa, olen unohtanut. Te haluaisitte ostaa auton muistuttamaan vanhoista hyvistä ajoistanne. Etkö ikävöi vanhoja hyviä aikoja? Kaikki tuo on mennyttä. Jerry. Jerry, kuuntele, ole hyvä. Tällaista emme ole soittaneet vuosiin. Tämä oli suuri menestyksemme, TMH, minun sävellykseni. Siihen aikaan kulutimme kaiken aikamme hyvien laulujen tekemiseen. Miksi ette aloita uudelleen, aivan kuten viimeksi? Se ei ole enää mahdollista. Minusta tuli egoisti ja peruutin konsertinkin. Tämän illan konsertti voi vielä toteutuakin. Älä naurata. En! Kaikki ryhmän jäsenet tiesivät paluustanne. Oletko varma? Säilyykö siis ystävyys ja luottamus? Niin, 3 muuta mutaista kiveä odottaa teitä. Ja kaikki häilijännekin odottavat teitä kärsimättömästi. Mm-hmm. Minä menen. Kiitos. Älkää enää odotuttako meitä. Aloittakaa nyt jo, olemme olleet jo tarpeeksi kärsivällisiä. On huolestuttavaa, ettei Jerry ole vieläkään täällä. Ja taas täytyy työntää. Se on esitystä varten. Ja esityksessä tulee varmasti erikoinen. Lopeta mankuminen. Tervetuloa! Pyydän anteeksi kaikilta! Ota kiinni! Rikoit toisen! Kiitos, ystävät!
Tomi, tämä kitara muistuttaa minua vanhoista ajoista. Nopeita hulluudet! Ja sinä ajattelit myydä sen kalliilla eteenpäin. Nopeita hulluudet ja soita niin kuin ennen vanhaan! Haluaisin erityisesti kiittää ihastuttavaa ystävää, jota ilman konseptia ei olisi. Kiitos Priskilla! Y-ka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 -